rakkauden kultaisen liekin, kynttiläliekin. Punakasta kanelin kerä ja nakkeja paistettuna ja verilaukosta raskaasti kerä ja salattiin ja lihapulleen ja leipäämisen kurkkua ja salaattia myös. Ja tuommoista porukkana salaattia muistaakseni. On sydämeni mielin, on ystävä mielin, on kynttilä liekin, on rakkauden mielin. Hyvä ystävä tunnetaan, hän joka rakkauden päivällisen ystävällekki rakkauden. On lämmin sydän tuo, on ystävä aina tuo. Ystäväni mieli on rakkauden mieli, on ruoka sydämellä, on taika rakkauden. On kotimaisuus valttia sydämellä aina, on terveys tärkeä aina, on rakkauden, on lämmin sydämieli aina jokaisella aina. On jakaa rakkauden tuo kultaisen ateriaan. Kultaisen liekin ystävät kollegat tähän arkeen. Rakkautta teitä ja sympatiaa. Lahmi ja jy. Lasi maitoa. Kiitos paljon.